Nuotta FM. Tervetuloa Nuotta FM:n pariin. Tänään täällä studiossa on Jossu ja Osku. Ja aiheena on katuevankeliointi. Joo. Tässä uusimmassa Nuotta-lehdessä puhutaan semmoisesta katuaktiosta kuin T-pöytäaktio. T-pöytäaktio. Joo, ja tässä on hieno juttu, jossa on hieno kuva. Siinä on tämmöinen tamperelainen opiskelija Minttu Ryösö. Ja hänellä on kädessään tommonen teemuki ja tommonen termos. Termoskannu. Mulle tuli heti mieleen, kun mä luin tämän jutun, niin että miksei se ole kahvipöytä aktio, niin me tuossa myöhemmin selvitetään sitten täältä Mintulta, että miksi nimi on T-pöytäaktio eikä kahvipöytäaktio, joka mun mielestä olisi ollut suomalaisille ehkä vähän niin kuin lähempänä kuin tee. Niin olisi, mutta toisaalta tätä tapahtumaa järjestetään tiistai-iltana, niin ehkä iltaan enemmän niin, joo, liittyy totta, tämä tee. Totta, se on hyvä pointti kyllä, että ehkä jos siellä ihmisille jaetaan kahvia, niin porukka valvoo pitkään ja myöhästyy töistä sitten aamulla tai jotain semmoista. Siis tämä T-pöytäaktio tapahtuu Tampereella tiistai-iltasi, käsittääkseni joka iltana, ainakin tämän jutun perusteella, niin joka tiistai-iltana, jos sillä voi sanoa, niin he kokoontuu tänne Tampereen keskustorille. Joo, eka käy keittää kahvit jossain, sitten kahvit, kokoontuu teet. Kahvit ja teet, ja sitten kokoontuu tänne keskustorille ja tarjoaa teetä ja kahvia, käsittääkseni. Joo, että ainakin jutussa lukee, että tarjotaan kahvia myös. Ja juttelu seuraa. Ja niin. Siellä kohdataan ihmisiä ja pistetään tämä pöytä pystyy ja sinne tulee sitten juttelemaan ihmisiä. Oikeastaan mun mielestä se oli se idea tässä. Se on se idea, joo. Ja tarkoitus on tarkoituksena ei ole semmoinen, että sä menet takoon ihmisen päähän sitä, että Jumala rakastaa sua ja kertoo uskosta, vaan nimenomaan se, että kohtaa ihmisiä ja juttelee asioista niiden kanssa ja antaa niille teetä ja sympatiaa. Koska mun mielestä joskus tuntuu siltä, että tämmönen vähän niin kuin megafonin kanssa huutaminen tuolla jossain rautatieasemalla tai jossain keskustorilla tai jossain, niin se ei ehkä ihan suomalaisiin niin kuin sellainen mun mielestä niin sanotusti, se ei ole semmoista suomalaista. Suomalainen ei ehkä hirveästi tykkää siitä, kun tulee. Kyllä se vähän niin kuin pelästyttää. Niin, se mulla ainakin tuntuu vähän huonoa sieltä kuvaa. Niin, tulee sellainen huutaa tosi kovaa, eikä monesti semmoisestakaan varmaan oikein saa mitään niin kuin irti, kun vaan jotain iskulauseita tai jotain semmoista, mutta tämmöinen, jos on tämmöinen T-pöytäaktio, niin tuntuu ehkä jotenkin, että tähän olisi helpompi tulla, otat siitä tee ja keskustelet näiden henkilöiden kanssa ihan niin kuin normaalisti siinä. Niin tuntuu, että tämä voisi olla parempi tämmöiselle suomalaiselle jöröille. Vai miten sä sanot? Suomalainen jörö, kyllä. Tässä on, niin kuin jutussa lukee, että ihmiset ovat iloisia siitä, että saavat ilmaiseksi teetä ja kahvia kuuntelijoita, joita juttu seuraa. Niin mua ainakin kiinnostaa se, että moniko tulee vaan hakemaan, niin kuin ottaa kahvia ja lähtee menee. Ja moniko oikeasti jää sitten juttelemaan siinä, että saa nähdä, kysytään Mintulta tuosta vähän myöhemmin, että mikä on vastaus. Minttu kirjoittaa mun mielestä hyvin tuossa, että T-pöytä, eli tämä T-pöytäaktio on tavallaan kuin seikkailu. Koskaan ei voi tietää, mitä illan aikana tapahtuu. Toi on aika jännä. Tai ainakin, jos itse lähtisi mukaan tämmöiseen aktioon, varsinkin illalla, niin kyllähän siellä kaupungilla liikkuu kaiken maailman porukkaa. Niin vähän olisi semmoista pelon tunnetta. Sä oot jossu itse Tampereelta, niin mitä sun mielestä, onko tämä keskustori semmoinen paikka, että siellä niin kuin, onko se semmoinen ihan turvallinen paikka? No, riippuu vähän kummalla puolella tavallaan, että sitä Hämeenkatua tai on, että toisella puolella on semmoinen huumehörhöjen
hengauspaikka, mutta tämä kuva on otettu sieltä torin puolelta, että ehkä siinä sitten on vähän enemmän monipuolisempaa ihmistä. Niin just. Niin ja siinähän on se bussiasema ihan lähellä. Että joo. Mun mielestä olisi tosi hienoa, jos saataisiin tämmöistä toimintaa myös muuallekin kuin Tampereelle. Ja kyllä. Niin kuin ihan jokaiseen kaupunkiin, kuntaan Suomessa. Niin mä sanoisin, että kyllä suomalaiset niin kuin enemmän lämpää tämmöiselle kuin ehkä semmoiselle, jos miettii katuevankeliointia, mikä tulee heti mieleen, niin tulee semmoinen megafonin kanssa huudetaan. Tai semmoinen väkisi tyrkyttäminen. Niin. Tämä vaikuttaa tosi semmoiselta lämminhenkiseltä, että ihmisiä oikeasti voisi kiinnostaa nämä asiat, eikä se, että ne on jotain pakkopullaa. Näin on, näin on. Tässä myös Minttu kirjoittaa, että olen kuullut jälkeenpäin, että rukouksessa on pyydetty kadulle jakautuvaan työhön innokkaita käsiä ja muutenkin maaperää on valmistettu jo edellä, että se on mun mielestä hienoa, että saa tollaista, jos tekee tällaista työtä, koska mulla ainakin itselle tuntuisi, että mua pelottaisi lähteä tonne noin. Joo. Niin mun mielestä on hienoa, että on niin kuin tämmöisiä tyyppejä, jotka oikeasti uskaltaa lähteä tonne kaduille, kertoa evankeliumia ja näin. On kyllä ison hatunnosto, niin, koska mitä tätä tekee. Mutta pitäisikö meidän soittaa joo, Mintulle? Soitetaan Mintulle ja kysytään nämä kysymykset. Kyllä. Yes. Nuotta FM. Meillä on katuaktiosta nyt haastattelussa Minttu Ryösö. Morjesta Minttu. Moikka. Teidän tämän nimi, tämän katuaktion täällä Tampereella on T-pöytäaktio. Miksi sen nimi ei ole kahvipöytäaktio? No kieltämättä kahvipöytäaktio voisi olla semmoinen kutsuvampi. Mutta tämä T-pöytä-nimi tulee itse asiassa semmoiset, kun mä oon kuullut, että tällaista toimintaa on jossain muuallakin, ja sitten sanotaan T-pöytä-toiminnaksi, ja omaperäisesti sitten tätä samaa nimeä käyttäen ollaan sitten Tampereellakin kutsutaan sitä T-pöydässä, vaikka tarjolla on kyllä myös kahvia. Okei, onko mitään muita juomia, niin kuin mehua tai jotain semmoista? Ei ole muita juomia, teetä ja kahvia, ja sitten kekkejä. Loistavaa. Okei. No, mikä sai sut lähteä mukaan? Tai perustaa tämmöisen katuaktion Tampereelle? Mä olin kuullut ideaa yhdeltä mieheltä, joka Helsingissä piti tällaista T-pöytää pystyssä. Ja siitä jotenkin se idea jäi niinku takaraivoon, että vitsi toi olisi niinku siistiä olla mukana tollasessa. Ja sitten mä muutin Tampereelle opiskelujen perässä ja menin sellaiseen seurakuntaan kuin Luther-talo. Ja siellä sitten niin kuin, jotenkin koin, että Jumala nosti sen idean niin kuin, mieleen uudelleen ja jotenkin koin semmoista, että voisi olla hyvä aloittaa se täällä Tampereella. Minkälaisen vastaanoton tämä aktio on sitten saanut Tampereella? No Luther-talon porukka otti sen tosi hyvin vastaan ja niin kuin halusi lähteä tukemaan ideaa ja sitten kun lähdettiin kadulle, niin itsekin vähän jännitin alussa, että miten ihmiset ottaa sen vastaan. Mutta vastaanotto on ollut pääosin ihan tosi hyvä, että moni ohikulkija ihmettelee, että minkä takia me tehdään tätä ja että kuka meille tässä maksaa. Ja pääosin porukka on tosi ilahtunutta kahvista ja teestä ja totta kai kun meillä on niinku siihen kiinnitettynä siihen pöytään niin kuin Raamatun lauseita, niin totta kai aika useasti siihen tulee myös porukkaa, jotka tulee kyseenalaistamaan sitä sanomaa, mikä siellä lukee. Pakko kysyä, että pelottaako ikinä? Niin kuin, mua ainakin itse pelottaisi aika paljon lähteä tuonne jonnekin kadulle, kaupungin kadulle, niin lähteä tällainen tekemään tällaista aktiota, niin pelottaako sua ikinä? No, ehkä ihan ensimmäiset kerrat oli semmoista vähän jännitystä ilmassa, että varsinkin silloin siis, että jotenkin kun mentiin siihen keskustorille ja ei oikein tiennyt mitään, että mikä voisi, tai miten se homma lähtee käyntiin ja sitten alettiin pystyttää sitä meidän pientä
terämisevää pöytää siihen, niin sillä hetkellä mä kyllä myönnän, että kyllä mut jännitti aika paljon. Että, ja se oli, kynnys tuntui korkealta niin kuin laittaa pöytä keskelle keskustoria. Joo, mutta hyvin se on vissiin toiminut. Joo, kyllä. Joo, no onko moni ihminen vaan, että ne tulee hakemaan ilmasta juotavaa sieltä ja lähtee heti sitten pois, vai minkälaiset ihmiset siinä sitten pysähtyy jäämään? No, aika moni tulee ottaa kahvin tai teen ja sitten jatkaa matkaa bussiin tai johonkin muualle, mutta aika paljon sanoisin, että kyllä ehkä yli puolet ihmisistä pysähtyy ja jää juttelemaan, ja aika paljon ne ihmiset on yksinäisiä, mahdollisesti siinä keskustorilla pyörivää porukkaa, jotka tulee, voi tulla porukallakin siihen. Jotenkin semmoinen, miten mä kuvailisin, no sellaisia ihmisiä, jotka, joilla ei ole ehkä semmoinen, niin, ei ole niin kiire, että heillä on niinku aikaa ja ei välttämättä ole oikein kauheasti siinä muuta sellaista niinku, muuta tekemistä, niin ne tulee siihen hengaille siihen pisteelle. Mikä on mieleenpainuvin kohtaaminen, mikä on ollut? No niitä tulee kyllä joka kerta tosi mieleenpainuva, että toi on niinku yhtä seikkailua toi koko homma. Ja itselle ehkä ne mieleenpainuvimmat ja merkittävimmät kokemukset on niitä, kun on huomannut, että joku ihminen oikeasti kaipaa elämässään Jumalaa ja kaipaa etsiä, mikä on niinku totuus ja etsiä, mikä on... Etsiä, niin sanoisin, että etsiä Jumalaa. Ja kun sellainen ihminen tulee siihen pöydän ääreen, niin ne niin kuin on ollut mieleenpainuimpia, kun ihmiset on sanonut, että on sitä, mitä on kaivannutkin, tai että on tullut sen kautta seurakuntaan. Että tavallaan se T-pöytä on voinut, niin kuin, tai että siinä T-pöydän ääressä keskustelussa on saanut tulla, niin kuin, ollaan päästy niin kuin, tavallaan puhumaan uskosta ja ollaan saatu mennä niin kuin, syvälle erilaisissa kysymyksissä, niin ne on ollut parhaita kokemuksia, kun se on vastannut niin kuin, siihen ihmisen tarpeeseen. No mutta tämähän kuulostaa tosi hienolta. Kyllä, se on kyllä hienoa. Joo, onko sulla vielä jotain semmoista rohkaisun sanaa kaikille vähän pelokkaille ja suomalaisille, että lähtee tämmöiseen mukaan toimintaan, perustaa jotain omaa T-pöytätoimintaa omaan kaupunkiin? Joo, ehdottomasti rohkaisen jokaista, joka yhtään miettii. No tietenkin semmoinen ajatus on ollut tuossa itselle semmoinen aika tärkeä, että Jeesuskin lähetti opetuslapset pareittain, että yksin ei kannata jäädä pyörittelemään sitä ideaa tai niin kuin koota vaikka seurakunnan yhteyteen joku porukka tai kysellä seurakunnasta niin kuin tukea siihen. Ja sitten ihan yleisesti, että semmoinen kohta, missä on tämä, että uskollisuutta minä vaadin, enkä uhrimenoja, että mikä ikinä niin olikas oma kutsumus, että sillä paikalla toimii uskollisesti, että olipa se sitten vaikka se, että menee kirkossa istumaan jonkun yksinäisen ihmisen viereen uskollisesti joka kerta tai mitä tahansa. Ja kyllä ehdottomasti rohkaisen lähtemään myös sadulle, koska se on aivan niin kuin valtava seikkailu, mikä siellä odottaa, ja aivan mahtavia ihmisiä. Ja niin kuin, kyllä ehdottomasti rohkaisen. Kiitos Minttu. Siunausta Kiitos. Sinne teidän toimintaan, ja toivottavasti me saadaan muuallekin tällaista T-pöytäaktiota. Ehdottomasti. Kiitos sulle Minttu. Kyllä. Moikka. Moi. Joo, kiitos. Moikka. Nuotta FM. Joo, siinä oli haastattelussa Minttu Ryösö. Ja mehän saatiin tässä vastauksia näin meidän kysymyksiin, mitä mietittiin tuossa alussa, niin kuin esimerkiksi, että siellä tarjotaan sitä kahvia. Kyllä, että kaikki tamperelaiset kahvin ystävät, niin. Ja miksei siitä lähiseudultakin. Kaikki vaan menkää hakemaan niin. Kahvia ja juttelemaan niiden kanssa. Ja kutsukaa kaverit mukaan ja perustakaa omiin kotikaupunkeihinkin näitä tämmöisiä aktioita. Kerätkää kaverit kasaan. Ja, Ja Minttu vaikutti mun mielestä tosi niinku jotenkin niinku oikein palo tälle hommalle. Joo. Sulla, että niinku mun mielestä se on niinku hieno.
hieno naha, koska itse saattaisi niin kuin aikaisemmin sanoa, että niin kuin pelottaisi mennä tuonne kaduille. Ja niin kuin mun mielestä ihan mahtavaa, että meillä on tuollaisia tyyppejä, jotka oikeasti omistautuu tämmöiselle jutulle ja on ja kuuntelee sitä, jos Jumala antaa jonkun näyn, niin ottaa sen ja tekee siitä jotain suurta. Niin, ja Minttu itsekin sanoi, että aluksi oli vähän pikkasen jännittävää ja pelottavaa toi, että mennä sinne niin kuin katuaktioon niin mukaan. Mutta sano kuitenkin, jäi ainakin sellainen fiilis, että Mintukin mielestä ehkä tämmöinen on niin kuin suomalaisille pikkasen parempi tämmöinen niin kahvi ja teen tarjoaminen ja siinä lomassa keskusteleminen kuin semmoinen semmoinen huutaminen tuommoista megafonista niin sinne kaduille. Että tämä on mun mielestä niin kuin paljon jotenkin, niin kuin, sanoisinko, rakentavampi ehkä tämmöinen tapa. Ja kannusti siinä sitten niin kuin, mun mielestä hienosti, että hienosti muutenkin lähtee tällaisen toimintaan ja perustaa tämmöisiä katuaktioita tuonne muuallekin kuntiin ja kaupunkeihin. Suomi tarvii tätä. Kyllä Suomi ehdottomasti tarvii tätä mun mielestä sen takia, koska jotenkin tuntuu, että me uskovat ollaan aina, me ollaan aina siellä kellareissa ja me ollaan siellä kirkoissa ja sillä lailla, että me ollaan yksin ja niin ja sillä lailla, niin kuin se on niin paljon helpompi mun mielestä olla niin kuin uskovainen tuolla niin kuin just jossain nuorten illassa tai jossain messussa tai niin kuin näin, niin kuin tietenkin on, että siellä on ympärillä samaa ajattelevia tyyppejä, mutta sitten kun menet tuonne kadulle, niin sitten vähän niin kuin näkee sen oikein niin kuin vähän niin kuin ns. Oikea maailman tai semmoisen, niin kuin, että niin kuin, se on tosi vaikea siellä taas olla. Niin kuin tietää monet niin kuin kouluelämässä ja sillä lailla, niin on tosi vaikea välillä olla uskovainen. Ja sillä lailla, oikein, ja nämä oikein niin kuin kertoo evankeliumista siellä kaduilla, niin mun mielestä se on aivan mahtava juttu. On, mutta menkää heittämässä Nuotan Facebookiin kommenttia tästä ja jatketaan keskustelua siellä. Tämä on varmasti semmoinen aihe, josta monella löytyy omia esimerkkejä. Ja joo, lähettäkää meille onko nuotta.com, www.nuotta.com, sitten Facebookissa Nuotan sivuille, ja mitä muita? Twitterissä Nuotan sivuille, kyllä sitä löytyy, kun hakee. Onko Nuotta Instagramissa? On. Menkää Instagramiin. Instagramiin myös, sinne. Ja näin. Ja jos kiinnostaa Nuotan tilaaminen, jos kiinnostaa lukea lisää vastaavanlaisia juttuja nuorista, niin menkää nuotta.com-sivuille ja sieltä voi sitten tutustua paremmin tähän lehteen ja tilata Nuottaa, joka siis on Suomen ainoa kristillinen nuorten lehti. Yes. Tämän ohjelman nimi oli Nuotta FM ja me kiitetään teitä. Studiossa oli tänään Osku. Ja Jossu. Kiitos sulle ja paljon siunausta sinne. Moi. Moi. Hei, kyllähän sä tän tiedät. Nuorilta nuorille. Aikakauslehti. Verkkosivusto. Nettiradio. Ja videotuotantoja. Ollut jo aika pitkään. Turha sitä sen enempää toistaa. Käy kattoon. Nuotta.com. Eiköhän se ollut siinä.